No niin, tässä on teepaita hommelit on käynnissä nytten. Tulee vähän tämmönen erilaisempi paita ja sinnekin materiaali. No, ei tämä ole niinku viimeinen vaihtoehto, mutta mikä on semmonen sopiva hintahaitari T-paijalle? Kysytään ihan tälleen näin, niin kuin, mitä on porukka valmis maksamaan. Tuo esimerkiksi, mikä oli tuossa tämähän näin, niin se on jo plankkona niin ihan parikymppiä maksaa tuommoinen paita. Plus painatukset siihen päälle. Niin. Kommentoikapa tuohon alle, ettei me överiksi nuo hintahommat. Saisi vähän vaatettakin muolimalle.